Eli moikka vaan kaikille, Sonova täällä, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan, tää on Storytime-video, ja mä olin aluksi melkein satavarma siitä, että mä olin kertonut tää aikaisemmin mun kanavalla, mut mä en sit ilmeisesti ollutkaan. Mä oon saattanut mainita tästä jossain mun Instagram-livessä, by the way, mun Instagram löytyy tuon deskis, niinku mun muut somet. Mut anyways, tää on Storytime-video, ja tää on Storytime-video siitä, kun minä ja mun frendi koitettiin jäädä yöksi tämmöseen yhteen niinku tanssiteatteriin. Ne, jotka on seurannut mua ihan alusta asti, tietää varmaan tästä tanssiteatterista, koska mä oon puhunut siitä niin monen mun videolla. Meidän plääni oli se, että mä mennään yhteen pukuhuoneeseen, ollaan siellä siihen asti, että jengi niinku lähtee sieltä, ja sit me jäädään palloille sinne, ja se olisi mukaan ollut niinku meidän mielestä tosi hauskaa. Mä en vieläkään tajua, mikä idea siinä oli, mut spoiler alert! Se ei mennyt kovin hyvin. Jos tää video on teidän mielestä hyvä, heittäkää peukut pystyyn, koska jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa ihan helvetin hyvän muffinssin. Mulla on se muffinssi nyt mun kädessä, mä katsoin sitä, ja se on tosi hyvä muffinssi, trust me. Ja joo, mun puolesta me voidaan aloittaa. Eli mä taisin olla just joku 16-vuotias, kun tää tapahtuu, ja mä olin mun hyvä friendin Ollin kanssa. Moni varmaan muistaa Ollin mun ekoista storytimeista, mutta mä olin tän jäbän kanssa, ja meillä ei ollut mitään tekemistä. Vähän niinku meidän peruspäivät. Joku me pelattiin meillä jotain pleikkaria, tai sit me käveltiin ulkona. Tai sit me oltiin just tuolla tanssiteatterilla aiheuttamassa jotain vitun kaaosta. Ja tää yksi kaunis päivä, mä olin tää Ollin kanssa, Olli tuli meille. Ja Olli oli tullut meille muutenkin yökylään. Meidän tarkoituksena oli valvoa niinku se koko yö ja olla ulkona, koska se oli niinku tosi siisti olla yö ulkona, tai vittu en tiedä. Ja joo, mä olin Ollin kanssa ja me sit vaan mietittiin, että mitenkö me tehtäis se yö, että mihin me mennään, ynnä muuta sellaista. Ja tätä tanssiteatterin vastapäätä on yksi koulu, jota me kellattiin, että mennään sinne katolle ja katsotaan, jos sieltä pääsee sisään jotenkin. Ja siis ihan oikeesti, mä en voi kuvitella, kuin tyhmä mä oon ollut. Mutta me kellattiin vaan, että me halutaan mennä just jokin kouluun sisään chillaa yöksi tai niinku kävelee siellä kaikkea tällaista tai sitten tehdä jotain muuta vitun tyhmää. No mut hei, kello oli jotain 8 tai 9, joten me lähdettiin sen tanssiteatterille, me mentiin sen rappukäytävään istuun. Se oli just ennen kuin se mesta suljettiin, ja me vaan datattiin kännyköllä. Ja me oltiin silleen, että okei, mitäköhän me tehdään, kunnes minä Olli saatiin tää mahtava idea. Me oltiin silleen, että joo, mennään tuohon kolmanteen kerrokseen, siellä on pukuhuoneet. Me mennään niihin pukuhuoneisiin, pistetään valot ja ovi kiinni siksi aikaa, kun jengi on lähtenyt. Sitten me avataan se ovi, ja sitten me vaan palloillaan siellä niinku tanssiteatterissa koko yö. Ja se vaikutti mun mielestä todella, todella hyvältä idealta. Me oltiin silleen, että joo, me tehdään tälleen. Mut se ei todellakaan mennyt hyvin. By the way, pientä backgroundia tähän, että mun mutsi ei siis todellakaan tiennyt, että me aiotaan olla yö ulkona, joten se on vielä niinku paskempi juttu tähän päälle. Mut joo. Mut me aiottiin toteuttaa tää meidän todella paha suunnitelma. Me mentiin siihen pukuhuoneeseen, pistettiin valot ja ovi kiinni. Ja sit me kuultiin, kun siinä käytävällä rupes kävelee jotain jengiä. Siinä ei ollut paljon ihmisiä, siinä oli 2 ihmistä. Ja sit me vaan naurattiin siellä pukuhuoneessa, koska se oli tosi hauskaa. Ja joo, sit kävi tää yksi todella paska juttu, mitä mä en tajunnut, että olisi voinut käydä. Elikkä tää yksi nainen, joka käveli siinä käytävällä, tuli siihen pukuhuoneen ovelle ja rupes pistää sitä kiinni. Joka olisi tarkoittanut sitä, että jos se olisi pistänyt se lukkoon se pukuhuoneen oven, niin me oltais oltu siellä koko yö. Joka olisi ollut todella vitun ahdistavaa ja tosi perseistä, tosi tylsää. Joten me oltiin vaan silleen, että joo, ehkä me avataan kumminkin tää ovi ja lähdetään pois. Joten se mitä tapahtui oli se, että kun me kuultiin, että se tyyppi otti sen avaimen, niin me avattiin se ovi, laitettiin valot päälle, ja se nainen katsoi meitä niin järkyttyneen ilmeellä, ettei mitään rajaa. Se katsoi meitä sillä ilmeellä, että se olisi nähnyt haamun. Ja ainut juttu, mitä mä keksin sanoa siihen, oli bö. Mä sanoin vaan niinku bö. Ja se nainen meni ihan helvetin punaiseksi, se suuttuu. Se kutsui kun toisen naisen siihen, ja sinne rupesi huutaa meille, että millä sieltä te ootte täällä, mitä te yritätte, että ootteko täällä varastamassa jotain, ja sitten me oltiin vaan silleen, että ei. Me oltiin vaan täällä pukuhuoneessa chillaamassa. Ja sitten Olli oli vaan silleen, että joo, me tultiin Narniasta ja sitten ne suuttui vielä enemmän. Mutta tää nainen, joka avasi sen oven, oli ihan helvetin vihanen. Se toinen oli ihan rauhallinen, se oli vaan silleen, että joo, okei, no lähtekää pois täältä. Kunnes se toinen nainen otti mua kädestäkin ja sanoi, että ne ei lähde mihinkään, me soitetaan Pete. Ja minä ja Olli katsottiin toisin, me oltiin silleen, että kuka helvetti on Pete? Älkää nyt soittako ketään Pete, että me voidaan lähteä täältä. Ja sitten toinen nainen oli silleen, että joo, mä menen soittaa Petelle. Ja se vihasempi nainen piti mua kädestäkin ja oli silleen, mikä sun nimi on? Missä asut? Kuka sä oot? Ja sit mä vaan sanoin feikki nimeä, feikki osoitteen ja Olli teki saman lailla. Mut me kysyttiin niinku silleen, että kuka vittu on Pete? Ja sit se oli silleen, että joo, se on vartija. Ja sit minä ja Olli katsottiin toisimme vähän aikaa. Se oli semmonen totuuden hetki. Ja mä lähdin juokseen ihan helvetin nopeasti. Olli lähti perässä, me juostiin raput alas. Sit samaan aikaan mä huusin, että kerro terveisiä Petelle. Ja se toinen muija, se vihaisempi muija,
se vaan juoksi meidän perään. Sitä toista ei edes kiinnostanut, mutta se toinen oli ihan niinku vittu mä nappaan noin. Ja se lähti juoksemaan perään, sit mä juoksin ovea päin, koska mä olin niin hädissäni. Ja sit mä vedäsin kaatua, sit mä olin silleen, että ei helvetti. Mut joo, me päästiin karkuun ja sit me lähdettiin meille. Niinku Pete ei saanut meitä kiinni, se oli ihan hyvä juttu. Paitsi me kyllä nähtiin, kun vartija-auto pulappas sinne. Ja sit me oltiin vaan silleen, että ei jumalauta. Sitten me juostiin meille. Ja sit joo, me avattiin ovi, me näytettiin siltä, että me oltiin just juostu jotain leijonaa karkuun. Mun mutsi kattoi meitä vaan silleen, että mitä te teette? Mistä olette ollut? Tiettikö te paljon kelloa? Ja sit mä sanoin vaan mun mutsille, että joo, me käytiin haukkaa happea, ei täs mitään. Ja sit se oli vaan silleen, että joo, kuoli lähtee, me puhutaan tästä. Ja sit me metin nukkuu. Mutta joo, tarina opetus, älkää vittulko Petelle. Sori, jos tästä ei tullut mikään maailman business story time, mutta toivottavasti tää oli silti viihdyttävä. Ja joo, jos tää video on teidän mielestä hyvä, heittäkää tykkäys, älkää vittulko Petelle, syökää vihan. Käyttäkää foliohattua, kun menette nukkumaan. Ja joo, se oli Nova. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!